Tervetuloa tekoälykakkihankkeen ensimmäiseen webinaariin. Tänään aiheena koneoppiminen ja avoin data. Minä olen Mika Valkama, projektipäällikkö. Agendalla on nyt katsoa yhtäkkiä hankkeesta itsestäänsä. Pari sanaa, mitä koneoppiminen on. Katsotaan vähän datasta, pari ajatusta. Kerrotaan, mitä avoin data on. Ja sitten vilkaistaan tuommoista demoa avoimen datan käytöstä, missä me käytetään tällaista autoveron arviointia. Tekoälyn AKKE-hanke, koko nimeltään tekoälyn hyödyntämismahdollisuudet Etelä-Pohjanmaan alueen teollisuuden PK-yrityksissä, on Etelä-Pohjanmaan liiton rahoittama hanke, jossa tarkoituksena on lisätä PK-yritysten kiinnostusta tekoälyä kohtaan, havainnollistaa sen potentiaalia sekä lisätä yleistä tekoälytietoisuutta Etelä-Pohjanmaalle. Hanke alkoi yrityshaastatteluilla, jossa me kyseltiin, että mitäs tekoälyssä tiedetään tai kuvitellaan, miten sen kuvitellaan auttavan yrityksen toimintaa. Ollaanko tehty jo jotain investointeja tai muita tekoälyyn liittyen, tai käytetäänkö jotain muita työkaluja, mitkä tekoäly hyödyntää. Ja näiden haastattelujen pohjalta näin sitten muodostettiin 4 eri demoa. Ja nämä käsittelee erilaisia tapoja. Pari erilaista tekoälyn käyttökohdetta, ja sitten me käydään lävitse myöskin tosia datan käsittelyyn liittyviä juttuja näin, että mitä ongelmia siinä saattaa tulla vastaan ja miten niitä ehkä pystyttäisiin ratkaisemaan. Ja näiden demot esitellään näissä webinaareissa, mitä meillä on sitten 3 kappaletta, jotka sitten löytyy YouTubesta nauhoituksena. Koneoppiminen menee tuollaisena yhtenä palurana tekoälyn isomman pilven sisään. Ja sitten tuollainen, jos on kuultu syväoppimisesta, niin se on vielä niin kuin yksi oma alueensa koneoppimisen sisällä. Me käsitellään syväoppimista tuossa toisessa tulevassa webinaarissa. Mutta koneoppiminen yleensä näin on Wikipedian määritelmän mukaan tarkoituksena saada ohjelmissa toimivan entistä paremmin pohjatiedon ja mahdollisimman käyttäjän toiminnan perusteella. Eli sen sijaan, että yritetään olla itse fiksuja ja päättää, että tämä osa prosessista kestää näin kauan tai tämä puristin painaa tällä voimalla näin kauan ja tai muuta tämmöisiä arvoja, mitä ohjelmiin perinteisesti on kirjoitettu itse suoraan sisään näin, niin niitä ei laitakaan itse sinne suoraan, vaan meillä on kerättyä tietoa ja niiden toiminnasta ja sitten niiden seuraamuksia. Me syötetään ne noille algoritmeille ja malleille. Me saadaan sieltä vastaus pihalle, että mitä nyt ehkä tässä kohtaa pitäisi tehdä tai mitä on odotettavissa, että tapahtuu, jos näin tehdään. Mä tuun käyttämään aika ympäripyöreitä esimerkkejä ja terminä tässä koko homman läpitte, koska kunnes tiedetään tarkalleen sen, että mitä ollaan oikeasti tekemässä tai minkälaista ongelmaa ollaan ratkemassa ja minkälaisen datan perusteella ollaan tekemässä, niin ei voi mennä kovin sellaisiin suoriin kaiken mahdollisen kattaviin vastauksiin, vaan pääsääntöinen vastaus on näin, että pitää kokeilla ja etsiä, että mikä toimii. Jos puhutaan tosiaan kärjistysti näin, niin koneoppiminen on käyrän tai tason sovitusta pisteisiin. Ollakin jos on kysymässä useampi ulotteinen kuin kaksiulotteinen pistepilvi, niin sitten puhutaan tason sovittamisesta tuonne. Ja kannattaa muistaa myöskin se, että kuten tuosta näkyy näin, niin tuonne on sovitettu tuo viiva tuonne pilvien näin, että tuossa alapuolella näkyy, kuinka on tuollainen viiva ja käyrä, ja sen ympärillä on vähän tuosta tyhjää tilaa, niin nämä usein se on tilastotieteisiin liittyviä juttuja, tai sovelluksia tämmöisessä koneoppimisessa, ja nämä eivät useinkaan anna absoluuttista yhtä ainoa vastausta, vaan vastaus useimmiten, mitä mallilta saadaan, niin on jonkinlainen todennäköisyys. Että näin todennäköisesti tapahtuu.
Että se on hyvä muistaa ja ymmärtää tosiaan näin, että ne harvemmin on mitään tarkkoja vastauksia, mitä näillä tekoälymalleilta saadaan, vaan se on sitten, että todennäköisesti näin käy. Näiden mallien opettamisessa on muutamia eri tapoja, mitkä lähtee. Yksi niistä on tällainen ohjattu opettaminen, eli me tiedetään jo, mitä sieltä meillä on jotain dataa, ja me tiedetään, että kun sille mallille annetaan tällainen data, niin lopputuloksen pitäisi olla tällainen näin. Ja tätä koulutusta tehdään tosiaan sillä lailla, että me syötetään näitä lähtöarvoja sen sisään, ja me tiedetään, ja sitten verrataan sitä mallia, että antaako se sen odotetun lopputuloksen näillä lähtöarvoilla. Jos ei se anna, niin sitä mallia ja koulutusta jatketaan niin kauan, kunnes se antaa lähestulkoon oikein mahdollisimman lähelle odotettua lopputulosta tulevan lopputuloksen. Ja sitten kun me siirretään se malli varsinaisesti tuotantoon, niin sen pitää sitten hieman erilaisilla arvoilla antaa myöskin odotetunlainen lopputulos. Tämä olisi niin se tavoite sitten se kaiken kaikkiaan lopuksi siitä. Sitten on tästä ohjaamatonta oppimista, että jos meillä on tällainen, eli opetusalasta ei tiedetä mitään ennalta, meillä on vain dataa, ja me haluttaisiin niin kuin sieltä erotella näin, että mitähän sieltä kaikkia mahdollisesti löytyy, niin on sitten omanlaisensa algoritmi, millä se tietoa, dataa voidaan, datasta voidaan tietoa kaivaa. Esimerkiksi tässä kuvassa on esimerkki tuosta klusteroinnista. Tämä nyt näkee ihan paljon silminkin näitä, siinä on 12 isompaa luokkaa rypästä ja se hajanaisia pisteitä ympärillä. Mutta nuo pisteet voivat myöskin tosiaan sijaita, tuo pilvi voisi olla paljon enemmän sotkuisemman näköinen, noiden alueiden rajat ei pakosta olisi, tai lähtötilanne on sen, että kaikki nuo pisteet ovat samanvärisiä ja me ei tiedetä niistä osata sanoa sitä eroa ollenkaan näin. Mutta kun me ollaan syötetty se sitten sopivalle algoritmille noita dataa läpitte näin, niin se on erotellut ja määritellyt näin, että tämä piste kuuluu punaisiin joukkoihin ja tämä toinen piste kuuluu sinisiin joukkoihin. Niin sen jälkeen meillä on ollaan saatu tämä tieto ja tämähän voi olla näin, nyt tässä on kaksulotteinen data, mutta tosiaan voi olla, että tuohon yhteen pisteeseen kuuluu usein muutakin tietoa kuin pelkästään toi X ja Y akselilla, jolla on erityisesti arvottava, että siellä voi olla useampikin ulottuvuus mukana, mitä ne sitten ei vaan tässä ole visualisoitu. Sitten on vielä tällainen vahvistusoppiminen, reinforcement learning. Tämä on ehkä helpointa esittää tällaisella pelitavalla, eli meillä on jonkinlainen malli, agentti, jota koulutetaan. Esimerkiksi tuossa alhaalla on kuvia StarCraftista, niin missä on, mikä mahdollistaa, että sitä peliä voi ohjata pelin ulkopuolisella ohjelmalla, niin siinä on tehty useampiakin tuollaisia tekoälyagentteja. Ja ideahan näissä on tosiaan näin useimmiten tässä, että se ei aluksi tiedä yhtään mitään siitä pelistä tai maailmasta tai mikä tehtävä sille onkaan annettu näin. Se ajaa sitä, se kokeilee, se pystyy tekemään siinä jotain siellä maailmassa, antamaan komentoja sille maailmalle, jollain lailla vaikuttamaan sen maailmaa. Sitä mallia palkitaan, jos se tekee oikein näin, niin rangaistaan, jos se tekee väärin. Ja koulutusta jatketaan niin kauan, kunnes se on oppinut sen tehtävän, mitä se sitten ikänä tulee olemaankaan näin. Toiset esimerkit näistä on sitten tosiaan sellaisia, että esimerkiksi Sony on Gran Turismossa näin, niin opettanut tietokonepelaajia pelaamaan kameran kuvan perusteella ja rattia kääntelemään samalla lailla kuin ihmispelaaja pelaisi peliä. Ja ne on päässyt oppinut ajamaan autoa radalla suurin piirtein jo kilpailukykyisesti ihmisiin nähden. Tämähän on sitten myöskin että tällaisia voi olla vähän vaikea järjestää oikeassa reaalimaailmassa, eli nämä sitten tarvitsee jonkinlaisen simulaatioympäristön tai digital twinin tai vastaavan, missä tällaisia agentteja voidaan kouluttaa, jos me ruvetaan jonkin enemmän teollisuusympäristöä viemään, mutta tämä on sellainen oma mielenkiintoinen alueensa.
Sitten me puhutaan datasta, niin sehän on itsessään on tietoa, jolla ei ole merkitystä eikä järjestystä. Eli se, että meillä on dataa hirveät määrät näin, niin se ei tee meitä vielä kovin onnelliseksi. No siinä mielessä onnelliseksi, että meillä on sitä dataa, mutta meillä ei ole vielä tietoa ollenkaan sitä, mitä olisi kaivettu sitä datasta esille näin. Eli sitä pitää käsitellä jollain lailla, että me saadaan sitä tietoa pihalle. Ja sehän voi tarkoittaa ihan vain jotain raporttien tekemistä, käppyröiden piirtämistä ja siitä asioiden päättelemistä. Tai tosiaan tekoälymallin kouluttamista sillä annetulla datalla ja sitten mihinkä tarkoitukseen se malli on sitten ikinä koulutettukaan näin, niin se pitäisi pystyä antamaan meille vastauksia haluttuun ongelmaan sitten kun sitä dataa syötetään. Me mennään tätä datan käsittelyä tuossa myöhemmässä webinaarissa lähemmin läpi, mutta näin tässä tällä tasolla. Ja se, että yksi tieto, asia, mikä on hyvä muistaa, on, että koska tämä tosiaan on matematiikkaa pääasiassa, mistä me puhutaan näin, niin useimmiten näin, niin melkein kaikki tieto pitää saada muutettua numeeriseen muotoon. Ja tämä siis tosiaan tarkoittaa sitä näin, että jos meillä on jotakin esimerkiksi painomittauksia grammoista tuhansiin kiloihin, niin pääsääntöisesti vaikka me tuossa sanoin, että pitää puhua ympäripyöreästi, mutta pääsääntöisesti näin, niin useimmat algoritmit ei tykkää näistä isoista numeroiden vaihteluista, vaan ne on huomattavasti tyytyväisempiä ja toimivat paremmin, jos se kaikki vaihtelu tapahtuu välillä esimerkiksi 0, 1 tai miinus 1, 1, plus 1 tyyppisesti välillä. Harvempi malli ymmärtää myöskään mitään sanoista ja tosiaan sanat pitäisi jollain lailla numeroida. Esimerkiksi jos niin sattuu olemaan työvaiheita tai sorvausjyrsintä, kokoonpano, niin sen sijaan, että sinne annetaan noin tekstit sisään, niin sinne annetaan niitä numerot 1, 2, 3 työvaiheita vastaavaksi. Tai sitten jos meillä on jonkinlaista muuta luokittelua, että on kuvia kissoista, koirista ja hevosista, niin me ei kerrota, se malli ei tiedä yhtään mitään siitä, että ensimmäinen luokka on kissa ja toinen luokka on koira, vaan sille pitää kertoa näin, että tyypillisesti on tuollainen vanhut enkoidaus, mikä kertoo näin, että jos ensimmäinen luokka on ykkönen, näin, niin sitten kuvassa on kissa ja jos se on nolla, niin sitten se on jotain muuta kuin kissa, mutta se on todennäköisesti sitten joku toinen luokka on ykkönen, niin sitten se osuu sitten se kertoo, että mikä elukka siinä on sitten siinä kuvassa. Työkalut ja kirjastot auttaa tässä, eli riippuen mitä työkaluja nyt sattuu käyttämäänkään näin, niin ne saattaa piilottaa näitä yksityiskohtia, että kun lukee esimerkiksi kuvia sisään näin, niin ei tarvitse itse käsin käydä pakosta purkamassa sieltä kuvasta yksittäisiä pikseleitä ja sitten jokaisesta pikselistä punaisen, vihreän ja sinisen arvoja, vaan yleensä tarvitsee sanoa vaan, että lataa kuva ja sen saa sitten se tulee sellaisessa muodossa, minkä saa syötettyä eteenpäin mallissa, koska sitä tällaisia asioita tehdään niin paljon. Mulla ei valitettavasti ole kovinkaan hyviä esimerkkejä mistään varsinaisesta työkalusta. Kaikki vähän se ohjelmointikirjastoja ja kirjastoja, mutta jos nyt sitten löytyy joku kaupallinen tuote, niin todennäköisesti se on tehty sellaiseksi, että sille sitten asioita saa syöttää vähän vapaammassa muodossa ja se piilottaa tämän muunnoksen siitä teiltä käyttäjinä. Mikä sitten on oikea esitystapa, niin sekin riippuu siitä, minkälaista dataa teillä on ja minkälaista lopputulosta te odotatte sieltä saavanne pihalle. Esimerkiksi jos te laitatte kuvia sisään ja odotatte, että te saatte sieltä kellonajan pihalle, niin jos oletetaan, että kuvissa on kellonaikoja, ja te haluatte sen numerisen tietona pihalle sen, että mitähän se kello mahtaa se osoittaa, niin siihen on monta ratkaisua. Te voitte saada, teillä voi olla se, että se mallista tulee pihalle tunnit ja minuutit luokiteltuna,
että teillä on 12 ulostuloa, joista joku on ykkönen silloin, mutta mikä tunti on kyseessä. Teillä voi olla, että se antaa sen sieltä päivän minuutteina pihalle skaalattuna 0-1. Sitten te saatte sieltä luvun 0-1 ja teidän pitää kertoa se sitten, mikä nyt on 12 kertaa 24, 24 kertaa 60. Niin sitten te saatte tietää, että monesko päivän minuutti on menossa ja siitä päätellä kellonajan. Mutta tämä tosiaan riippuu ihan siitä, että mitä te olette tekemässä ja millaista dataa teillä on, että mikä on sitten se lopullinen oikea esitystapa sille datalle. Siihen, että tämä on niitä asioita, mihin ei ole yhtä oikeaa vastausta. No mistä data löytyy? Toivon mukaan teidän yrityksenne omista laitteista tai laitteet kerää dataa. Tilausjärjestelmät, ERPit ja muut vastaavat, näin, niissä on paljon dataa sisällä. Ja toivon mukaan te saatte sen datan pihalle, että sitä pystyy käyttämään. Mutta jos lähdetään täysin tyhjältä pöydältä ja ei ole mitään olemassa olevaa dataa, niin avoin data on yksi vaihtoehto, mitä pystyy käyttämään. Tarkoittaa siis tällaista vapaasti kaikkien saatavilla olevaa dataa. Se tulee yleensä julkisilta toimijoilta, mutta myöskin yksityisiltä instansseilta, jotka keräävät tällaisia datasetteja ja julkaisee niitä kaikkien käyttöön. Esimerkkinä tuossa mulla nyt on Fintrafficilta saa maanteiden tilanteen, Ilmatieteen laitokselta säähavaintoja, ennusteita ja muistaakseni historiatietoakin näin. Helsingin seudun joukkoliikenteestä löytyy bussien sijainnit reaaliajassa, niiden bussipysäkkien koordinaatit ja aikataulut saa haettua sieltä ja niitä pystyy sitten käyttämään omassa datassa. Sitten tuollaisesta avoindata.fi-portaalista löytyy sellaista vähän niin kuin listaa ja muuta, minkälaista avointa dataa Suomessa on saatavilla. EU:lta löytyy sitten omat tilastonsa unionin tilanteesta. Tänään me tosiaan katsotaan tällaista autoveron ennakointidemoa, joka tosiaan käyttää avointa dataa verottajalta. Verottajalla on tosiaan kaikki autoveropäätökset löytyy suoraan, ne saa haettua Excel-muodossa niiden sivuilta. Ja jos olet tuomassa autoa Suomeen näin, niin niitä voi käydä sieltä kahlaamassa läpi näin ja etsiä, että mikä olisi vastaavan. Minkälaisia päätöksiä tällaisista automalleista on tähän mennessä tehty. Valitettavasti tosiaan nämä Excelit on aina vuosikohtaisia. Ja jokaiselle kuukaudelle on siellä Excelissä oma täppänsä näin. Ja se on aikamoinen manuaalinen kahlaus sitä, kun sitä lähtee sieltä hakemaan ollekaan läpi näin. Niin tässä demossa me ollaan nyt tehty tällainen käyttöliittymä sille datalle. Ja tämä lukee sen verottajan tiedot sisäänsä. Ja täältä pystyy sitten valittamaan valmistajan ja malliin, ja tämä etsii kaikista Exceleistä ne päätökset sisäänsä, mitä tekee. Ja käyttämällä tämä helpottaa sitä, että tätä kahlaamista saa järjestää taulukkoa läpi, mitenkä lystää. Ja käyttämällä kilometrimäärää, auton ikää, silloin kun se on päätös on tehty, ja moottoritehoa hyväksensä, niin tämä laskee tällaisen kulmakertoimen tälle punaiselle viivalle. Tuo on keskimääräinen verotusarvo sitten, mikä tälle A3 nyt löytyy. Se myöskin painottaa uudempia päätöksiä jonkin verran. Ja näin sitten säätämällä näin, niin voi etsiä, niin kuin, että jos mun auto onkin vähän vanhempi, niin tämä löytää täältä tuon, mikä sen verotusarvo tulisi olemaankaan näin, ja tulostaa sen tänne mistä voi vähän ihmetellä. Niin sitten jos me otetaan täältä joku vähän harvinaisempi auto, jos dataa on hyvin vähän saatavilla, niin tällaisesta nyt ei kannata mitään ennustetaan, eli saa ruveta tekemään kolmen esimerkin pohjalta. Mutta sitten taas me otetaan joku Honda Civic, niin niitä jo
löytyy jonkin verran enemmän. Ja tämä nyt on tällainen demo tosiaan, mikä käyttää tämmöistä ehkä yksinkertaisinta esimerkkiä koneoppimisesta, tuollaista muutaman muuttujan arvoa tuohon tuon viivan kulmakertoimen laskemiseen ja samaten tuon verotusarvojen ennakoimiseen. Ja tosiaan tällainen, että mitä tosiaan, niin näinkin pelkästään tällainen parilla Excelillä, mitkä saa netistä haettua näin, niin saa tehtyä tämmöisen esimerkin. Tämä lähdekoodi löytyy GitHubista, SEAMKin repositorioiden tunnuksen alta. Täältä löytyy tosiaan lähdekoodit ladattavissa näin, mitä voi hakea, ja myöskin asennusohjeet, kuinka tätä ohjelmaa käytetään, niin löytyy täältä GitHub-sivuilta. Ja sitten kun alkaa kiinnostaa enemmän, niin täältä voi käydä lukemassa tämän lähdekoodin, että kuinka tämä ohjelma toimii. Tuossa on datan luentaa sisään, kuinka ne Excelit luetaan sisään, mitä niillä tehdään. Siellä on jonkin verran siivoamista, koska eri vuosina on ollut, verottaja on merkinnyt taulukkoon asioita eri lailla, niin sitä pitää jonkin verran siivota ennen kuin se data on käytettävissä järkevästi. Ja tuossa periaatteessa on se koko koneoppimistehtävä. Tämä ensimmäinen osa tästä on pelkästään sitä, että miten se data valikoidaan sitä opettamista varten. Ja tuosta muutamalla komennolla näin, niin me saadaan tämä malli opetettua. Ja se palauttaa sitten selaimelle arvot takaisin. Mutta näihin tutustumalla näin, niin toivon mukaan pääsee itsekin kärryilemään, että kuinka tällaisia esimerkkejä täällä Googlelta. Kuinka voi tehdä tämmöisiä omaan käyttöön koneoppimista käyttäviä yksinkertaisia ohjelmia. Päivän agenda alkaa loppumaan siinä. Tämän hankkeen sivut löytyy tuon linkin takaa, QR-koodi vie sinne myöskin suoraan. Ja sieltä löytyy linkit näihin kaikkiin webinaareihin, sitten kun on tehty, julkaistu, ja myöskin noihin kaikkiin demoihin löytyy linkit sivujen takaa. Kiitos kuulemisesta ja toivon mukaan tämä on auttanut teitä eteenpäin tekoälyn ihmeellisessä maailmassa.